On vähän. Sammu puhuu. Mä haluun turta kiisi tuon nuusut. Ei mitä pelle, soita mitä Rasmus. Moi! Moi. Mitä äijä? Mitä poika rageaa? Ootsä se kuullu se YouTube, että oikeesti sä oot ihan, mä oon suuri fani oikeesti. Mä oon oikeesti, ootsä se? Oikeesti, älä, tää ei oo pilapuolu, tää ei oo pilapuolu. Ihan oikeesti vai? Ihan oikeesti, siis mä tajun oikeesti, että sä vastasit tähän puoluun. Tänään tulee uusi poika ragea. Oikeesti, tuleeko? Mikä sen nimi on? Kerro vähän sisäpiiritietoa. Kerro vähän sisä... Poika ragea ja rikkoo lautasia tai jotain asti. Ujuma, nice. Numero saatiin Roomeolta. Haluatko puhua Roomeon kanssa? Voisin mä puhua. Terve. Terve Rooma. Ja sulta kun mä sain sen numeron? Joo. No niin, että mä ihmettelin kertaa. Se on levitetty niin, koko koulun. No ei oo. Ei, se oli läppä. Miten menee Roomeon? Hyvin. Kiva. Ootin kuva, mä koulun tietää mun numeron. Mä ajattelin sen. Ei oikeesti. Se oli läppä. Mä oon puolikoulu. Mä oon pari tyyppiä. Hei, paljon tulee YouTube money kuukaudessa? 300. Mitä? Nice. 300? Niinku, mitä sä teet 300 euroa? Niinku, ostat sun kaikki niinku... Lisää hajotettavaa. Saaks kysyä, että niinku, miten teillä on rahaa niinku hajottaa teidän kaikki tavarat talossa? Niitä tavaroita, siis niinku, mitään, ei ne mitään niinku silleen uusia. Eli te hajotitte teidän vanhoja tavaroita? Tuli ne pari uusia, mitä me ostettiin sit kaupasta ihan sitten varten. Oliks se mummo, joka tuli? Meillä mummo heitti tää ikkunasta. Ei ollu ihan mummon näyttäis. Oisko selvä, jos iskä rakea heittää mummon ikkunasta ulos? Kato, mä kommentoin sun videon, mut sä et oikein vastannut siihen. Joo, no ne kommentit on sellasia, et heitä mummo ikkunasta kaikkein ulos. Ootko liittynyt Splayhiin? 10 000 nyt pääsee sit kunnolla. Ei, siihen tarvii nykyään näin 5 000. Paljon sulla on tällä hetkellä? 9 700. No, nice. me unsupataan niitä. Hei, muuten Splayhiin tarvii enää niinku 500. 5 000, et sä pääsisit sinne jo. Se on vaihtunut se lukumäärä. Voisko mennä? Voi. Siit saa hyvät passit. Hei, käy kattoo mun kanava, No Super. No Super. Joo, yhteen. Ja käy kattoo Heistopin. Älä käy kattoo okay. Heistopin. Heistopin on kisivideoja. Joo, moro. Joo, pääsit YouTubeen just, kiitti hei.